Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Ollaan tällä kertaa täällä Salmajärven kansallispuistossa. Nyt on lauantai aamupäivä, kello on 10:30 paikkeilla. Ajettiin eilen tuolta Jyväskylästä tänne. Mikähän tuo nyt on toi parkkialue, voin laittaa vaikka tuohon alas sen nimeen, nyt en ihan täysin nimeä muista. Mutta tähän Heikinjärven laavun lähellä olevalle parkkipaikalle ajettiin eilen ja tultiin tosissaan sitten tähän Heikinjärvelle. Kello oli 8:30 aikaa illalla, kun me tähän tultiin, tai itse asiassa tuonne parkkipaikalle, ja siitä sitten oli 1,6 kilometriä matkaa tähän järvelle. On se vaan ihan jännittävä fiilis, kun tuossa 7:30 aikaa tuli pimeä, ajeltiin tänne tosiaan, ja oli pimeä jo ajaessa, ja sitten kun tultiin tuohon parkkipaikalle, niin oli ihan umpipimeetä, että otsalampun valossa mentiin, ja totta kai sitten itsellä oli vähän patterit otsalampusta jo päässyt kulumaan, niin ei ollut kovin vahva toi lamppu, niin piti osittain sitten turvautua puhelimen valoon, mutta Antilla nyt onneksi oli sitten ihan kunnon tehokas lamppu käytössä, niin nähtiin tulla. Joo. Tässä tosissaan oltiin yö ja yöllä tuuli jonkin verran. Lehet kopsutteli tuohon teltan kankaaseen. Vähän levottomasti tuli sen puolesta nukuttua, mutta periaatteessa ihan hyvin sitten kuitenkin. Meidän on tarkoitus täällä mennä semmonen rengasreitti. Lähdetään tästä Heikinjärveltä tuohon Pyydyslahdelle tänään ja siitä sitten Pahkahongan lahdelle, jossa on tarkoitus viettää toinen yö. Olisi tarkoitus mennä siihen valonsa aikaa ihan hyvin, niin voi siinäkin sitten vietellä aikaa ja miettiä sitten, jos haluaa jossain käydä vielä siitä kävelemässä. Mutta me tässä tosiaan syödään ja lähdetään sitten jatkamaan matkaa. Where is the line between dreaming and feeling blue? It's 4:00 in the evening. I haven't left my room. But the truth is, if I'm honest, I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go? No niin, nyt sitä lähdettiin liikenteeseen.
Tämä Salmajärven kansallispuisto sijaitsee täällä Kivijärvellä. Ihan tässä niin kuin Pohjanmaan ja Keski-Suomen tuntumassa. Täällähän on paljon tätä suoaluetta ja sitten täällä on noita pirun peltoja. Elikkä rakkakivikkoa. Vallottava täällä tää suopursun tuoksu. Se on ihan niinku semmonen imelä ja no, kyllä se varmaan moni tietää, miltä suopursu tuoksuu. Aina tuoksuu yhtä hyvälle. Tää on ollut kyllä melko helppokulkusta polkua kulkea, että paikoittain on kiviä, mutta nytkin mennään tämmöstä tuota aika tasaista polkua. Jonkin verran on niinku juurakkoa. Mutta tuota, ollaan suuri piirtein puolivälissä sitä ekaa pistettä, mikä sen nimi nyt olikaan, niin me vaan Brun. Me vaan. Hei, tänne. Hyppää siitä yli. Yli. Pääsetkö yli? Niin. Puolessa välissä ollaan sitä etappia, että katsotaan, että vähän pistäyttää siellä alas ja fiilistellään syksystä Salmajärven kansallispuiston luontoa. Tää on semmonen lautanen, mikä on mulla ollut joskus partiossa, kun mä oon ollut joku alle 10-vuotias, niin nostalginen lautanen. Tää on lähinnä ollut Brunolla nyt käytössä meidän retkillä. Tuppa juomaan. Kolme piste yksi kilometriä ollaan tultu.
ehkä sympaattisin laavu, minkä on niinku nähnyt. On se aika komea kyllä. Mikähän tässä on ollut? Siellä on niinku tulipesää. Tässä voi olla ihan joku talon paikka. Tuolla olisi ehkä joku piipunraunia. Kenties joku metsätorppa ollut. Elikkä eilen jätettiin auto tuohon Huttukankaalle. Tämän kartan mukaan siitä on 1,3 kilometriä siihen Heikinjärvelle. Ja nyt ollaan tästä Heikinjärveltä kuljettu tänne Pyydyskoskelle. Olikaa sitten Pahkalamme joku Pahkalampi. En muista mikä tämä nyt on nimeltään, mutta tämä pätkä nyt tästä vielä ainakin mennään ja katsotaan vähän siinä sitten mitkä fiilikset on, paljon kello on ja mitä haluttaisiin siinä mahdollisesti tehdä sitten. Että toki siitähän voisi sitten kulkea tännekin päin ilman kantamuksia. Tai sitten jatkaa matkaa tänne. Tuossa on yksi tulipaikka ja tossa. Ja sitten sittenhän se tulee tuosta tuohon Heikinjärvelle. Mutta että missä sitten olla yötä sitten. Tässä onkin tietoa noista äskeisistä talonraunioista, että mitä ne on ollut. Eli ne on ollut savottajätkiä, tämmöisiä savottakämppiä. Eli Metsähallitus ja puuyhtiöt on alkanut rakentaa silloin 1920-luvulla näitä savottakämppiä. Ja kämppäkulttuuri on kukoistanut Salmajärvellä 1930-luvulta 1950-luvun alkuun. Silloin täällä on tehty suuria hakkuita. Noihin on mahtunut jopa 30 miestä noihin kämppiin. Ja niillä on ollut näköjään täällä kämppäemäntäkin sitten, joka on vastannut ruoan valmistamisesta ja yleisestä järjestyksestä. Ja sitten Pyydyskoskeen pitkin on puita uiteltu eteenpäin. Tästä lähdetään tuonne Koiransalmen suuntaan. Tässä olisi tämmönen ensimmäinen ylitettävä pirun pelto. Jotenkin tulee mieleen tuo Haltin reissu. Saavuttiin puolisen tuntia sitten tähän Pahkahongan laavulle. Tässä oli väkeä vähän enempikin äsken ja yksi koira oli, kun me tähän tultiin. Itse asiassa meinas olla vähän jännät paikat tässä äsken, kun Bruno on kiinni tuolla puussa. Tuolla se makoili ja sitten tuolta suunnasta, mistä mekin äsken tultiin, huomasi, että tulee koira irti. Isokokoinen koira juoksee sieltä ja kovasti niin kuin hajujen perässä, että selkeästi niin kuin varmaan
toisten koiria hajuen perässä tuli ja etti, niin poukkas sitten suoraan tuota Brunoa kohti ja mäkin sitten ennakoin silleen, että menin siihen Brunon lähelle ja sitten kun se tuli kovasti niin kuin Brunoa kohti, niin nappasin kiinni valjaista ja sillä lailla sain pidätelty, että omistaja kerkesi sitten tulla hakemaan, mutta tuota niin en tiedä, jotenkin suututti, en saanut suutani auki, että olisin sanonut, että tiesin tehdä, että koirat on täällä pidettävä kiinni kansallispuistoalueella. Ei se ainakaan niinku siitä ole kiinni, ettei sitä täällä ole ilmastu, että kyllä ihan noissa infoseinällä on ilmastu ja sivuilla. Jos niihin vittiin tutustua, niin löytyy kyllä tietoa, että koirat on pidettävä kytkettyinä. Jotenkin luulisi olevan sellainen itsestäänselvä asiakin, kun on paljon täällä väkeä ja sitten pieniä lapsiakin täällä juoksee, niin jotenkin niin ajattelisi, että en ainakaan uskaltaisi niin omaa koiraa hirvittävä pitää, että kun ei kuitenkaan niin tiedä, miten koira sitten niin sanotusti vieraissa tilanteissa käyttäytyy. No, se siitä. Mutta muistetaanhan ihmiset pitää koirat kytkettyinä kansallispuistoissa ja muilla alueilla, missä se on rajattua vapaana pito. Meillä on kokeilussa nyt tämmönen kasvigrillimakkara, valkosipuli ja yrtti mausteine. Testataan nyt sitten, että miltä tämmöiset kasvismakkarat maistuu. Nuudelit on siinä jo tekeytynyt hetken aikaa, niin pääsee näitä nyt sitten syömään. Niin, totuuden hetki. No jaa, ei tää nyt pahaakaan oo. Mutta koostumus on vähän jännä. Tää on vähän semmonen, tää on tietyllä lailla vähän ehkä jauhosen makuinen, mutta sitten tässä on semmoista niinku täyteläisyyttä, että tää olisi vähän niin kuin lihaisa, mutta eihän tää lihaisa oo. Mitä tässä sitten on? Härkäpapuproteiini. Ihan hyvän makuinen, mutta mä kyllä tätä ehkä makkaraksi sanoisin. Ei huono. Joo, tuossa muutama tunti sitten syötiin niitä nuudeleita ja siihen tulikin sitten muitakin tulistelemaan ja tähän on jäämässä nyt kaksi muuta vaeltajaa yöpymään, että varmaan tuohon laavuun jäävät sitten, mutta ajateltiin tässä nyt taas lähteä sinne laavulle. Ollaan tässä jonkin aikaa pötkötelty vähän ja saatiin tänne nämä pedit laitettua ja näin. Bruno vetelee täällä sikeitä. Jätetään varmaan Bruno tänne telttaan lämmittelemään ja lepäämään, kun se tuolla laavussa äsken hytisi, niin saa nyt sitten kuilia ja lämmitellä. Huomenta. Tuossa eilen illalla tosissaan mentiin tekemään sitä päivällistä vielä tuohon laavulle. Siinä oli muita, niin ei viititty kuvata, mutta tehtiin semmoista tattirisottoa siinä ja paistettiin vielä grillimakkaraa. Tultiin sitä aika ajoissa tähän teltalle nukkumaan ja joskus 10 aikaa jo ruvettiin sitten unten maille. Molemmilla taisi olla vähän kylmä tuolla makuupussissa, että täällä ei oikein noita hyviä telttapaikkoja ollut ainakaan valmiita. Niin, tuossa nyt oli suht tasainen, mihinkä pystytettiin eilen tuo teltta. Sehän on tosi lähellä tässä tätä vettä, niin
varmaan sieltä hokka sitten kosteus ja kylmä sitten tuulen mukana. Mutta ei mitään. Ihan kuitenkin selvittiin yöstä suht hyvin. Näin. Täällä edelleen tuulee aika voimakkaasti ja on tämmönen pilvinen, aurinko sieltä vähän yrittää paistatella pilviverhon läpi. Aika hieno tommonen utunen tuo maisema. Me pakkaillaan tuossa noita tavaroita ja laitetaan teltta kasaan ja tehdään vielä aamupalaa tuossa ja lähdetään sitten jatkamaan matkaa kohti sitä Huttukankaan parkkipaikkaa. Siellä on ruuhilampi, minkä ohi mennään tästä nyt. Tässä on tämän viikonlopun aikana varmaan aika paljonkin tippunut nyt lehtiä puista. Täällä on ollut tosissaan kovat tuulet, niin tääkin on ihan tää vesi näitten lehtien peitossa. No nyt on sitä Salmajärven pirun peltoa kyllä.
No niin. Nyt ollaan risteyksessä, mistä silloin perjantai-iltana lähdettiin tonne vasempaan Heikinjärvelle. Meillä ei ole nyt sinne tarvetta mennä, niin jatketaan tuohon suuntaan, mistä silloin tultiin. Nyt on ihan mielenkiintoista nähdä, että minkälaista tämä maisema on tässä ympärillä, kun tullessahan oli ihan pilkko pimeätä, että ainoastaan otsalampuvaloilla nähtiin kulkemaan se, mitä valo näytti polulle. Ei päästy tällä reissulla metsäpeurojen jäljille, mutta jospa sitten seuraavassa reissussa. Kaunista tuo suomaisema kyllä. No niin, ruvetaan olemaan näillä näppäimillä tuossa Huttukankaan parkkipaikalla. Kyllä Salmajärven kansallispuisto jätti sydämeen oman jäljen, että tuli kyllä ehdottomasti yksi lempipuistoista itselle. Ja ihan varmasti tuun tänne palaamaan kyllä joskus toiste, että täällä on ihan vielä monipuolisesti noita reittejä valittavana ja nyt tehtiin tämmönen vähän lyhkäsempi pätkä, että meille tuli nyt koko reissulle pituutta se 12 kilsaa, mutta se on ihan hyvä meille nyt, kun meillä oli Bruno mukana ja semmoista rentoa kulkemista täällä maastossa. Mutta joo, maisemat on ollut kyllä tosi upeita ja ehkäpä näin ruska-aikaa varsinkin, kun värejä on paljon ja kontrastit on komeita. Upeita tämmöistä avaraa suomaisemaa tälläkin pätkällä nähtiin ja se on jotenkin niin erinäköistäkin niin kuin paikoittain toi suo, että ei ole semmoista samanlaista yhtenäistä. Ja itse asiassa meinasin tuossa äsken sanoa, että ei olla metsäpeuroja nähty. Mutta tuolla suolla on juurikin metsäpeuroja. Saisinkohan kuvattua? Aika huikean näköinen. Hinkuttaako ne noita sarvia yhteen vai mitä ne tekee? Ja just kun pääsin sanomasta, ettei nähty eläimiä tällä reissulla. En muista enää, mitä tuossa jo ehdin sanomaan, kun häkellyin noista peuroista. Mutta Salmajärven kansallispuisto kyllä tosissaan tulee olemaan yksi lempipuistoista. Upeita suoalueita ja upeat nuo pirun pellot, mikäli ei sitten tehnyt jääkausi, jää joku muu. En tiedä, pitää ottaa selvää.
upeata tasasta maastoa, hienoa pitkospuu polkua aika paljonkin täällä ja omasta mielestä helppo kulkusta, vaikka paikoittain toki kivikkoakin oli poluilla, mutta pääosin melko tasasta. Mutta minä kiitän, että olit mukana retkellä. Paina tykkää, mikäli tykkäsit videosta ja ei muuta kuin seuraavan videon merkeissä nähdään. Moikka!